Moi ja oikein hyvää uutta vuotta kaikille. Kuulin muuten tätä vuotta koskevan varman tiedon. Dani ja Erika ovat menossa naimisiin, jolloin tiedätte, mitä Erika tekee siellä häissä. No, ottaa tilaisuudesta vaarin. Itse asiassa ajattelin tällä kertaa puhua vuodenvaihteessa velloneesta perustuslakikeskustelusta, joka siis lähti liikkeelle siitä, että Helsingin Sanomissa oli oikeuskanslerin haastattelu, jossa hän moitti lainvalmistelun tasoa, mutta, ja mikä herätti ymmärrettävästi paljon huomiota, toi esiin myös sen, että hallituksen piirissä ei aina olisi hänen perustuslakia koskevia näkökohtia otettu riittävällä tavalla huomioon. Voin paljastaa kaikille BenTVn katsojille, että tämä oikeuskanslerin kannanotto oli itse asiassa kolmas puheenvuoro puheenvuorojen sarjassa. Tämä keskustelu lähti oikeuskanslerin kertomuksesta vuodelta 2015, jota eduskunnassa täällä käsiteltiin viime syyskuun 14. päivä. Ja tuossa kertomuksessa oikeuskansleri kirjoitti, että on ongelma, jos hyvin tulkinnanvaraisiin ja arvoväritteisiin perustuslain asioihin pyritään antamaan oikeustieteellinen yksiselitteinen vastaus tilanteessa, jossa on itse asiassa kyse yhteiskunnallisista arvostuksista. Ja että tällaisissa tilanteissa ei itse asiassa ole olemassa mitään yhtä selvää oikeustieteellistä vastausta. Tämä oikeuskanslerin Jonkan teksti oli eräänlaista kritiikkiä näille kaikkein tiukimmin perustuslakiamme tulkitseville niin sanotuille perusoikeusfundamentalisteille, joita en sellaisiksi saa kuulemma enää kutsua. No sen jälkeen he vastasivat perustuslakiblogissa, siis professorit Ojanen ja Lavapuro, jotka kirjoittivat, että mitäköhän tämmöisellä oikeuskanslerilla oikeastaan tehdään. Tämä on vanha valtiosääntöreliikki tsaarin ajalta, koko virka voitaisiin lakkauttaa, yhdistää oikeusasiamiehen kansliaan ja niin edelleen. Ja sen jälkeen kolmas puheenvuoro oli se, kun oikeuskansleri Jonkka vastasi Helsingin Sanomien toimittajan kysymykseen, miten hän kommentoi tätä kritiikkiä, jota tässä perustuslakiasiantuntijat olivat esittäneet. No, tämä keskustelu on sen jälkeen jatkunut. Oikeuskanslerin viraston kansliapäällikkö Hakonen kirjoitti hyvän mielipidekirjoituksen, siihen professori Scheinin vastasi, siihen vastasi valtiosääntöoikeuden dosentti Ora Meresvuori ja niin edelleen. Keskeinen ongelma tässä keskustelussa on ollut se, että on synnytetty mielikuva, varsinkin näiden valtiosääntöprofessorien toimesta, että perustuslaki olisi hyvin selkeä ja kaikkiin yksittäisiin kysymyksiin perustuslaista löydettäisiin yksiselitteinen vastaus. Ja on ihmetelty, että miksei hallitus tässä huomannut, että tämä on perustuslain kanssa ristiriidassa, tai miksei tässä huomannut, tai näin. No, tosiasia on toinen. Eli perustuslaki Suomessa ja luulen kaikissa maailman maissa on hyvin yleinen ja tulkinnanvarainen. Ei ole olemassa mitään yksiselitteistä vastausta useimpiin perustuslakia koskeviin kiistakysymyksiin. Ja tästä on vaikka kuinka paljon esimerkkejä. Suomessa perustuslakiprofessorit sanoivat, että kerjäämisen kieltäminen vastoin Euroopan ihmisoikeussopimusta ja Suomen perustuslakia. Kuitenkin lukuisissa Euroopan maissa kerjääminen on kielletty. Samoin sanoivat, että tällainen niin sanottu tehokas katuminen veroasioissa, että kun paljastat paljonko sulla on piilossa, niin saat alennusta sanktioista, että se olisi perustuslain vastaista. No, tämä on voimassa ainakin 10 Euroopan maassa ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli kyse on tulkinnoista ja kyse on siitä, että tämä tiukimmin tulkitseva koulukunta, joka tällä hetkellä on eräällä tavoin eniten perustuslakivaliokunnan kuulemien asiantuntijoiden joukossa edustettuna, se lähtee siitä, että on olemassa lähinnä vain yksi oikea tulkinta kuhunkin tilanteeseen, ja se oikea tulkinta, eli se sanan oikea selitys, on tietysti heidän hallinnassaan ja hallussaan. No näin ei tietysti ole, vaan nämä on tulkinnanvaraisia kysymyksiä, ja kun perustuslain tulkitseminen on siellä politiikan ja oikeuden rajamailla, niin se on aika luontevaa, että meidän järjestelmässä perustuslakivaliokunta on se, joka sitten viime kädessä tulkinnat ottaa. Eli voi sanoa, että kun kaikki muu lainsäädäntö on tulkinnanvaraista ja siihen meillä on koko oikeuslaitos erilaisissa siviiliriidoissa ja muualla tulkitsemassa, mitä lainsäädäntö tarkoittaa siinä yksittäisessä tapauksessa, niin kuvitteleeko joku oikeasti, että sitten perustuslaki, joka on yleisempi laki ja joka on joustavampia normeja sisältävä laki, että se sitten olisi ilman tulkintaa ja vain nämä oikeustieteen tietyt valitut professorit olisivat oikeita
henkilöitä antamaan se yksi ainoa oikea tulkinta. Näin ei tietysti ole. Ja en tiedä, onko aika nyt loppumassa, mutta sen voin sanoa, että on esitetty jopa sellaisia tulkintoja, muun muassa professori Lavapuro, että me emme saisi tehdä täällä eduskunnassa säästöjä, esimerkiksi jotka kohdistuu eläkkeensaajiin tai opiskelijoihin tai lapsiperheisiin tai palkansaajiin tai muuallekaan, koska samalla kuitenkin alennetaan työnteon ja yrittäjyyden verotusta. No tämähän on hyvä kannanotto varmaan monien mielestä, mutta sille on juridiikan, edes valtiosääntöjuridiikan kanssa mitään tekemistä. Se on täysin poliittinen yhteiskunnan kannanotto ja tämä tulkinta ei ole myöskään esimerkiksi viime syksynä ollut se vallitseva tulkinta, kun näitä säästölakeja on myös perustuslakivaliokunnassa käsitelty. Tämä keskustelu jatkuu helmikuussa, kun pääministeri antaa eduskunnalle ilmoituksen. Ehkä palaamme vielä silloin tähän asiaan, mutta tämä tällä kertaa. Oikein hyvää tätä alkanutta vuotta. Moi!